jollain High Streetillä sentään. Erinomasta. Vaikka kaatus tossa välissä, niin päästi High Streetille. Täällä on heti asiat paremmin. Päästään nousemaan maailmassa ylöspäin. Multistellar syndicate, and we're Hordian sperm to them. I'd love to know his pain. I gotta admit, it's real strange Ovi decided to grab hackers from the low tiers. Even if they're alphas, what do they want with them? Then again, everything's kind of fucked right now. The Ascent Group AGI going quiet, that just shouldn't happen. The Tangle's all abuzz with conspiracy theories. I've been a bit too focused on our little project in here. It actually feels quite good to reconnect to the world for a bit.
Access denied. No, ne roskaa kyllä tiellä. Punaisia laatikoita. Se aika iso kyllä meistä. Kivaa 3D-graffaa kyllä. Tuo alus näyttää vähän niinku se olisi jostain Star Citizenistä. Ei mene hirveen hyvin. Jaha, prison break. Se on tossa alhaalla. Niitä paljon. Mm.
paremmassa kunnossa kuin amerikkalainen vankila. Aika iso. Noni. Edistynyt komponentti oli kans. Ihan hyvä. Täällä ei tää avovankilakokeilu oikein onnistunut. Amazing. You ended the breakout. Maybe now I can work on taking my ass out of here. I mean, I'm getting too old for this shit anyway. Here, take this. I don't have any need for it anymore. Mikähän mä sain?
Razor Dronettes. Varmaan kyberneettinen lisälaite. On yksi voidin vuoksi, pitää mennä kysyä nätisti, että mitä ihmettä ne aikoo. Mehän ollaan niin äärimmäisen hyviä siinä nätisti kysymisessä. Happosade. Jaha, Chinatown. Taktisia heitteitä. Kävelyttää ja heiluu vähän miten sattuu. I'm 438 hung, and you're in a timer. A tap to meeting. I have no idea what you're jabbering about, but that ugly speech hole of yours would be much improved by staying closed. So you've lost a few habbers. How does this concern Onyx Void exactly? Careful where you point those digits, Indent. But as it happens, you're in luck. I know where your precious habbers are, but there's an inquiry fee. Then I have a proposal. Do a small job for me, and you'll get the information in return. One of my operatives is being held by the Rojin. Of course not. He's spoilt goods. Flatline both him and the Rojin holder. No witnesses. Ei haluta takaisin. Onyx Void always cleans up. The operative is presently being entertained at a Rojin Oyabun's penthouse in the top of the East Gemini Tower. Expect a warm reception. I want my operative's tag as proof of the termination. Do not fail me. Onyx Void, always. Little
Ei kuulosta kovin hyvältä diililtä. Vaikeita tässä pelissä on löytää paikalle. Hienompi hissi heti. Okei, tällä pääsee torniin. Se oli helppo. Keskeytettiin sen bileet ja sitten vaan granaattia lentämään.
edistynyt komponentti tosta saattaa olla hyötyä. Return, and I see you. I did not expect you to live. The Malhorst Gel Corporation has your indents. Malhorst Gel. Nemon is scheduled for departure in a few cycles. Check the Cosmodrome. Okay, ne on vaan lahjoja. Talenttialan varastanut. No longer enjoy in our protection. Mielenkiintoista.